No niin, Lauri Segerman täällä juuri nyt ei tuulisissa, mutta puuskittaisessa kelissä valmistaudutaan tulevan lauantain finaaliotteluun. Tänään on tiistaipäivä ja tuossa keskustelitte juuri päävalmentaja Aleksei Nikisovin kanssa viimeisistä kuvioista ennen retkeä. Millä fiiliksellä ollaan liikkeellä? Erittäin hyvät fiilikset ja kyllä tuossa porukkaan on tekemisen meininki päällä ja lauantaita kohtia kyllä lähdetään sieltä tiukasti kairaamaan sitä kirkkainta mitalia Porvosta pois. Sarja oli varsin tasainen, aavistuksen ehkä pisteiden valossa Akilles ja nyt sitten sunnuntaina kaatunut Kampparit oli ehkä vähän edellä muita, mutta sarja oli tasainen, kovia tasaisia pelejä. Siellä oli viimeinen, tai tämä vierasottelu Porvoossa oli erittäin hyvä peli meiltä. Ja mitä luulet, antaako tämä hyvä loppukausi Veitarin joukkueelle pientä lisäpotkua? No kyllä se varmasti lisäpotkua antaa, mutta se, että kyllä se näkee nyt tuosta, että porukka on tehnyt kesästä lähtien hyvin töitä ja syksy painettu kovia hypittyjä ja juostu. Ja kyllä se näki ainakin tuossa kampparisarjassakin, että kyllä me mentiin niin kuin siinä, ruvettiin pääsee koko ajan niskapäälle, kun mitä pidemmälle meni nuo pelit. Ja uskon, että tuohon nyt lauantai-pelikin, sillä on iso merkitys tuolla syksyn työnteolla. Siellä on kesän aikana Ripo Kangas tehnyt kovasti töitä kavereiden kanssa. Mikä on terveystilanne tällä hetkellä? No porukka on ihan ok. Että silloin kun puoliväli-erät alkoi, meillä oli paino flunssa vähän joka kaverissa tuolla, että meillä oli ongelmia saa porukkaa jälkeelle. Ja sitten tuli vielä loukkaantumisia, Liimataisen Tepi silloin loukkaantui ja Tepi on tullut mukana, että se oli ensimmäisen välierän ottanut pois ja koko ajan tulee sieltä paremmin ja paremmin on tullut nyt peliin mukaan. Kaikki on siinä mielessä valmiina? On sinänsä. Terveystilanne on ihan ok, hyvä tällä hetkellä. Jos vähän ennakoidaan tuota peliä, voidaan hyvin kuvitella, kun Akilles lähtee aika tutulla tavalla tavoittelemaan. Heillä on aika lailla vahvoja kärkimiehiä siellä, tietysti Sami Laakkonen etunenässä. Onko se ennakoitavissa helposti se pelitapa? No minä luulen, että ei siinä tässä käy mitään isoja muutoksia tehty, kumpi kaatuu tekemään. Että kyllä tässä on nyt niitä, mitä oppia käytetään hyväksi, mitä tässä talven aikana tehty. Tulee ole varmaan tarkka, tasainen vääntö ensi lauantaina. Ja Akileksen kanssa ollaan pelattu kotona, silloin täällä pelattiin tiukka matsi. Ne pääsivät alussa karkuun helpolla maaleilla, mutta sitten tultiin ja hyvä, ettei menty ohi niistä. Ja Porvoossa pelattiin hyvä peli niitä vastaan, vaikka hävittiin se, mutta oli tasainen tiukka ja se ratkesi vasta toisella puolella. Meillä oli pari jäähyä siinä ja siinä ne pääsivät tekemään maalin, mutta meillä oli omat paikkamme siinä, mutta ei saatu silloin palloa sisälle. Suomen Cupissa voitettiin ne. Me ollaan kolme kertaa tällä kaudella kohdattu keskenään ja ollut tasaisia pelejä kaikki. Tämä on varmasti näin ja toivotaan hyvää fiilistä Porvoon katsomaan. Porvo on jääpallokaupunki ja tiedot kertoo, että Lappeenrannasta lähtee myös edustava joukko faneja mukaan. No kuulemma on lähössä, että varmaan 50 bussia on täältä lähössä sinne faneja ja ei muuta kuin toivotaan, että vaan lisää porukkaa sinne busseja. Varmasti löytyy Lappeenrannasta lisääkin, jos mitä saadaan vaan sinne jälkeen lähtee. Ja se on iso apu meillekin, että siellä on paljon meidän kannattajia mukana ja huutaa ja pitää meidän puolia siellä. Katsomo on vihreä. Varmasti lauantaina. On varmasti. Ja Niko näki viime sunnuntainakin Mikkelissä, no kyllä oli erittäin hyvä kannatus meidän puolella siellä. Joo, se oli merkille pantavaa, että Kampereen yleisö oli varsin vaisu. Onkohan nyt näin, että myös Porvoossa ajatellaan, että mestaruus on selvä? No, kyllähän. Siiskin tarkoitan katsojien ja fanien osalta. Joo, no ja se, että tietysti onhan Akilesta on pidetty koko kauden ja kun kausi käynnistykin, sitä pidetty ihan selkeänä ennakkosuosikkina tähän kautta ja niillä on erittäin nimivahva joukkue, että kyllä me ollaan kuitenkin haastajana tultu täältä ja vähän niin kuin musta hevonen tähän hommaan mukaan ja kyllähän me tullaan laittamaan ne ja vie pokali pois tuohon Lappeenrantaan, todella tavataan. Näin on, kiitos Lauri ja tsemppiä. Hyvä, kiitoksia.